Keskituomioja, millä tavalla Suomen talous saadaan kasvuun? Osaaminen, yrittäminen, yhteistyö. Nämä on ne kolme avainta. Osaamista on leikattu, yhteistyötä on vaikeutettu, on aikaistunut vastakkaisuuksia työmarkkinoilla. Eikä silloin yrittäjyyskään menesty, jos ei nämä muut asiat ole kunnossa. Mikä on teidän tärkein vaaliteemanne? Ilmastonmuutoksen pysäyttäminen ja maailman pelastaminen. Mikä saa vielä lähtemään eduskuntaan? Teillä on upea pitkä, ihan vertaansa vaille oleva poliittinen ura. Mikä saa vielä lähtemään kansanedustajaehdokkaaksi? On niin paljon vielä tekemistä. Joo. Minkälaiset välit teillä on Antti Rinteen kanssa, kun muistamme, että Paavo Lipposen kanssa teillä henkilökemiat eivät synkanneet. Miten Antti Rinteen kanssa synkkaavatko paremmin? Ihan hyvin. Joo. Mennään vielä arvokysymyksiin. SDP on myös liberaalipuolue. Onko sukupuoli ilmoitusasia vai perustuuko se biologisiin tieteen faktoihin? Sekä että, mutta kyllä on minusta kunnioitettava ihmisten, kun se mitä he tuntevat, olevansa se vakaumuksellisesti, tuntevat jotain, sitä on kunnioitettava. Joo, eli ohi biologisten ja tieteen faktojen. No, kyllä ei se biologiakaan ole ihan yksiselitteistä aina. Joo, okei. Okay. Mutta näistä teemoista on hyvä keskustella oikealla nimellä. Oikein paljon tsemppiä menestystä vaaleihin. Kiitoksia. Kiitos.